Tervetuloa. Hei, mitä kuuluu? Minä olen Jaana. Mikä sinun nimesi on? Minun nimeni on Henry. Hauska tutustua. Kuinka voit? Oletko suomalainen? Oletko Suomesta? Puhutko englantia? Puhutko suomea? Kuinka vanha olet? Mistä olet kotoisin? Oletko Helsingistä? En puhu ruotsia. Puhun vähän suomea. Pidän Suomesta. En pidä talvesta. Pidän kesästä. Juotko kahvia? Minulle kuppi teetä, kiitos. Kiitos. Nähdään. Nähdään huomenna.